Tervetuloa ja ihminen ja lähipiiri on teema. Ja nyt kun on pääsiäisviikonloppu, niin voitte valita kolmesta. Kaikki kuuluu tähän samaan teemaan. Haluatteko te vaihtaa muutaman sanan pääsiäisestä vai onko se ihan ei ole tärkeä aihe? Sitten mulla on kotityöt tai sitten mulla on ystävä. Kolmesta ei teemasta. Ei yli takia. Asiallinen ei yli takia. Joo, entäs muut? Mikä teema olisi paras? Ystävä. Mitäs Veera ajattelet? Ystävä on sopii minulle. Sopiiko taolle? Joo, sopii. Okay. Ystävä. Okei, otetaan ystävä. Joo. Nyt ehkä ihan ensin voimme keskustella siitä, että millainen ystävä sinä itse olet. Millainen persona sinä olet ystävänä. Ehkä se voi olla sinun tyyli, ehkä sinun luonne. Haluatko sanoa ihan lyhyesti, millainen persona ystävänä sinä olet? Kuka vaan voi olla ensin. Onko Veera? Aloitatko sinä? Millainen ystävä sinä itse olet? Ja minä minusta tulee hyvä ystävä ja uskoa ystävä. Joo, toi on hyvä sana, uskollinen. Uskollinen. Joo, eli jos sinä ystävystyt jonkun kanssa, niin sinä olet uskollinen ystävä. No joo, minä myös todellinen ja aito ystävä, joka voi salanna. Salaisuus. Joo, ja voi kuluttaa, kun minun ystävällä on huono olo ja minun ystävä on huonossa tilanteessa. Minä voin kuulua. Joo. Ystäviä. Joo. Mä kuuntelen. Kuuntelen. Ja tos. Aktiivinen kuuntelu on tärkeä, koska se on hyvä. Niissä, joka keskustella ihminen kanssa. En ymmärrä. En ymmärrä. Joo, mutta toi on... Keskustelu toveri. Aktiivinen kuuntelu on hyvä keskustelu toveri. Joo, eli sä olet hyvä kuuntelija. Sä
kuuntelet aktiivisesti ja sitten kun sä olet hyvä kuuntelija, niin sä todella kuulet, eli sä ymmärrät, mitä se toinen ihminen sanoo. Ja noi on hienoja ominaisuuksia, on aito ja luotettava ja sulle voi kertoa asioita, koska sä pidät salaisuudet. Eli ne on sellaisia monia. Jos hyvin kuunnella, se voi olla parantaa huono olla. Joo, kyllä. Se parantaa huonoa oloa. Joo, kiitos Veera. Kiitos. Ja Gwendaline, tervetuloa pitkästä aikaa. Moikka. Moi. No niin, pystyt puhumaan. Mitä kuuluu? Joo, pystyn. Kaikki hyvin, että sinä. Joo, kiitos. Kaikki hyvin. On tosi paljon asioita koko ajan mielessä, mutta nyt on ihanaa, kun on muutama päivä taukoa. Joo, hyvä. Onko sulla töitä pääsiäisenä? En. Joo, vapaat. Olen kotona vapaat. No niin. Joo, okei. Okay. Me puhutaan ystävästä, ystävyydestä ja ensimmäinen kysymys on, millainen ystävä sinä olet? Okei. Okay. Mä voin sanoa, että tietysti olen hyvä ystävä. Mm-hmm. Joo, kun mun ystävä on tosi, tosi niin kuin mun sydämessä. Mä aina otan hänen kun minä on perhe. Kun minä tai sukulainen jo, kun minä sukulainen. Ja jos jotain häiritsee häntä, sitäkin se häiritsee minua. Me keskitämme ratkaisua uudesta. Olen sellainen ihminen, että voin niin kuin soita milloin vain tai mihin vain. Ja mä oon aina katavilla sinulle. Joo. Mäkin toivon, että mun ystävä niin kuin, ottaa minua, kun minä otan häntä. Sä voit ehkä sanoa, että mä toivon, että mun ystävä suhtautuu tai kohtelee minua samalla tavalla. Okei. Okay. Että se on kohtelee vastavuoroista. Joo. Okay. Suhtautua tai sitten kohdella. Ne on hyviä verbejä. Joo, kiitos. Okay. Entäs Tao, millainen ystävä sä oot? Joo, millainen ystävä minä olen. Yleensä minua kehutaan aitoutteestani tai hassusta persoonallisuudestani, aitoustani. Joo, voit sanoa aitoudestani tai sä voit sanoa hassuudestani. Joo, hassuudestani. Ja sitten, mutta minä aina, jos minkälainen minä olisin, minä aina muistaa se tapahtuma, ei tämmöinen opitukseen, onko se opitus? Siitä, että kun minä olen töissä, sitten minua kehutin auringoiseksi tai iloiseksi, ystävälliseksi, auringoiseksi tai iloiseksi. Ja sitten minä kerroin lapsi isälle ja sitten hän sanoi, että sinä olis sellainen kotona. Joo. Sinä joutui miettimään. Niin, se hyvä, joo, hyvä, se on paha, paha on hyvä. Joo, mutta se, meillä on erilaisia rooleja ja ehkä se juuri kun on kotona, niin kotona saa olla
se toinen puoli, mitä ei ehkä töissä ole. Joo, juuri. Kyllä, joo. Mutta mä luulen, että ne kaikki puolet ovat aitoja, ne vaan ovat vähän eri tilanteessa. Että me ihmiset on sellaisia, että meillä on erilainen ehkä rooli, ehkä erilainen tehtävä eri paikoissa. Joo. Joo, aurinkoiseksi tai iloiseksi, joo. Hyvä. Ja toi on hyvä. Sä voit tosiaan tehdä melkein mistä tahansa sanoista hassu, mutta sitten kun se on abstrakti sana, niin hassuus on se sana. Joo, ystävyys, hassuus. Aitous, hassuus. Hyvin voit sanoa, mutta se ei ole ihan helppo sana. Joo, hyvä. Kiitos. Entäs Juliet, millainen ystävä sä oot? Minulla on paljon ystävää ja olen sosiaalinen ihmiset ja olen luotettava. En tiedä, olenko hyvä kuuntelija ystävä, mutta mielestä olen hyvä puhuja. Voin antaa rehellisen neuvon. Tukan sosiaali ruma joskus ja puhutan mitä tapahtuu ja miten mä voin auttaa minun ystävää? Joo. Eli sulle on tärkeää se, että olet yhdessä, ehkä jaat asioita ja huolia ja ratkaisette niitä yhdessä. Joo. Toi on, mä ajattelen toi, että sä annat rehellisiä neuvoja, niin se on ehkä juuri yksi tärkeimpiä asioita, koska jos ei ole kovin tuttu, niin ei ehkä voi olla niin rehellinen kuin sitten, kun on oikeasti läheinen ystävä ja on mahdollista puhua suoraan. Joo. Se on tärkeää, että joku uskaltaa sanoa ihmiselle, että tämä nyt ei ole hyvä idea ehkä, tai olla rehellinen. Joo. No, sä Juliet kerroit jo, että sulla on paljon ystäviä. Ehkä Veera, jos mietit sitä, että oletko sä sellainen ihminen, että sulla on vähän, mutta hyviä ystäviä, tai sitten paljon, mutta ei ehkä niin läheisiä ystäviä. Että minkä tyyppinen ystävyys sulle on tärkeää? Millaiset ihmiset tulevat sinun ystäväksi? Vaikea sanoa. No, ensimmäisessä vuorossa se on Рехелинен я авоймя авоймя унахен уху тотуста. Мина нустава се устава се minun ystävä on ihminen, joka ei halua näyttää hyvältä ihmiseltä.
koska se ihminen on todella hyvä ihmiset. Joo, eli ei halua vain näyttää hyvältä, vaan että hän on myös sisältäpäin hyvä. Tarkoitatko sitä? No, on. En ole ihan varma, tulkitsinkö oikein, mutta kirjoitin näin. Joo, onko sulla joku sellainen ihan tosi läheinen ystävä? Tosi läheinen. Joo. On. Se on minun äiti. Okei. Joo. No, äiti on varmasti sellainen henkilö, jolla on tosi iso merkitys elämässä. Osaatko sanoa, se voi olla niin iso kysymys, että voi olla vaikea vastata, mutta mikä on sun äidin merkitys sun elämässä? Minä luulen, että esimerkiksi toinen asia, minä voin toiselle ihmiselle, minä voin kertoa toiselle ihmiselle, toinen asia, minä voin toiselle ihmiselle sen perusteella, joka ihmisen voitko ymmärtää asiaa ja tilanteessa esimerkiksi. Joo, eli yksi ihminen ei ole kaikki, vaan eri ihmiset voivat olla sinun kanssa eri asioissa, tekemisissä tai keskustella eri asioista. Joo. Joo, yhdessä ihmisessä ei voi olla kaikki. Se oli hyvin sanottu. Hyvä, kiitos Veeralle. Onko kuka haluatko Gwendaline kommentoida sun ystäviä? Onko sulla vähän vai paljon? Ja haluatko kertoa jonkun esimerkin? Mulla ei ole paljon ystävät. Mulla on vain 2 tai 3 ystävät. Ja he ovat tosi hyvä ihminen. Ja he ovat ihan lähellä minulle, kun jotain tapahtuu, he ovat aina niin kuin minun lähellä ja auttamaan paljon, kun tarvitessa. Ja vaikka Suomessa on paljon, kaikki ovat kiire, ja se on vaikea saada aikaa niin kuin mun, joka päivä tai joka kerta, kun me toivomme, mutta silti me on aina yhdessä uuteutua ja me aina auttaa toisiaan, kun tarvitsee. Joo, mutta mulla ei ole paljon ystävää. Mä on sellainen ihminen, joka on niin sisällä ihminen. Joo. Oot sä koti-ihminen? Olen. Joo. Onko toi niinku sisäihminen, mitä sä tarkoitat sillä? Onko se juuri sitä koti-ihminen vai onko sillä jotain muuta merkitystä vielä? Ei, mä tarkoitan se koti-ihminen. Kyllä, joo, joo. Joo. Eli ei ole valtava määrä, mutta on muutama tosi läheinen ja hyvä ystävä. Kiireestä Kyllä. huolimatta pidätte Kyllä. yhteyttä. Joo. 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 Mä olen joskus ajatellut, että ihmisellä on sellainen limitti, että on tietty määrä ihmisiä, joita voi samaan aikaan olla, koska muuten ei voi olla niin kuin kovin lähellä. Muuten se Joo. keskustelu on tosi pinnallista, sellaista niin kevyttä, että se ainakin minun mielestä se ei ole aina kovin kiinnostavaa, jos ei voi mennä vähän syvällisempiin asioihin. Eli silloin ehkä, jos on vähän, mutta hyviä ystäviä, niin se on ehkä sopii
sellaiselle persoonalle. Hyvä. Joo. Mä en tuka paljon niin ystävää, koska mä aina otan mun ystävää tosi lähellä minulla tosi niin kuin ihan sisällä minulla. Ja jos on paljon, se vaikuttaa se, se kommunikaatio ja kaikki muu. Joo, tuleeko sulle stressiä siitä, jos sä et voi pitää niin paljon yhteyttä kuin sä haluaisit? Kun mulla ei ole paljon ystävää, siis se ei vaikuta. Joo, mä tarkoitan, että jos olisi paljon, niin tulisiko sitten stressiä? Joo. Kyllä, jos on paljon, siis mä mietin, miten me pärjää kaikki, miten me pitää uhteutua kaikkien. Joo. Kyllä. Joo, hyvä, kiitos. Kiitos. Haluatko Tao kommentoida, onko millainen persona sä olet ystävien kanssa? Minä itse minkälainen minä. Niin, tai siis onko sulla paljon vai vähän ja joo, minkälaisista ystävistä sä pidät, minkä tyyppisestä ystävyydestä sä tykkäät? Minusta, jos minä tutustuin ihmisiin tai minä haluaisin sellaisiin ystävään, jolla on perus tämmöinen hyvä sydän, se on se ikään ensimmäinen, minä katsoin häntä, rehellinen. Mutta rehellinen ei välttämättä, rehelliselle ihmiselle ei välttämättä ole hyvä sydän, eikö niin? Ei, se automaattisesti niin. Joo, okei. Okay. Sitten hyvä sydän, se on perus. Ihminen perus, onko se kunnossa? Perus, oikeudenmukaisuus, joo. Ehkä arvot. Joo, arvot. Oikeudenmukaisuuskin on hyvä. Ehkä jotenkin se, että on hyvä sydän, niin se onkin vaikea määritellä. Joo, juuri. Sitten se ystävä. Se on vaikea, joo. Minä mietin, mitä ystävä tarkoittaa, mitä se määritellään. Onko siellä mitari, jonka voi määritellä? Mistä se tulee? Milloin esimerkiksi työkaveri muuttuu ystäväksi? Aivan. Mutta ymmärtääkseni semmoinen ystävä on sellainen joka on jakaa, ja voi jakaa kaikki minusta, eikö niin? Ja pystyy keskustelemaan, pystyy, jos se vaikeassa tilanteessa pystyy auttamaan. Vaikeassa ja hyvissä tilanteissa. Se voi olla myös ehkä sellainen henkilö, jolle ensimmäisenä soittaa, kun on jotain positiivisia uutisia. Joo, aivan. Ainakin mulla itsellä tulee, että jos on jotakin kivaa, niin sitten mä mietin, että no kenelle mä nyt ensin soitan. Ja myös sitten, jos on vaikeita asioita, joo. Mitä sä, jos on vaikeista asioita, se loi, jos siellä ihmiselle soitaa, onko sitä se oikea ystä? Ihmiselle, joka soittaa, jolle soitetaan juuri vaikeassa tilanteessa. Minusta se on oikeasti ystävä. Niin, tai oletko sä itse silloin se oikea, että se onkin. Jolle kuulee se vain se kelpaa vain hyvät uutiset. Niin. Se on penaalista. Jolle kelpaa vain hyvät uutiset. Joo. Ja onko se pinnallinen ystävä tai pinnallinen ystävyys. Miten sä määrittelisit, että millainen ihminen on hyvä sydäminen ihminen? No, hyvä sydäminen. Niin, se on perus, eikä niin, perusrehellisyys. Perus on semmoinen, haluaisi tehdä hyvää toiselle. Joo. Aika hyvä. Haluaisin olla hyvä, joo. Joo, tehdä hyvää toiselle. Ja se, mitä sitten oikeasti tapahtuu, niin mulla on yksi sellainen ystävä, joka on sellainen, hänellä on tosi tosi hyvä sydän, niin hän aina haluaa hyviä asioita toisille, mutta se aiheuttaa joskus katastrofeja. Joo, se on totta. Mutta
ei tuli mitään. Onko katastrofia enemmän itselle, hänelle kuin toiselle, eikö niin? No se voi tulla joskus kaikille. Okei. Okay. Mutta joo. Mut se joo. On, siinä on niin monia puolia. Mutta, joo, totta. Hyvä. Hyvä sydäminen, mutta pitää viisaalla tavalla, eikä tyhmällä. Mm, koska toinen voi keetä häntä hyväksi. Niin, se on, se on myös totta, että jos on kauhean hyvä sydäminen ja kiltti, niin toiset voivat käyttää hyväksi. Ymmärrättekö muut, mitä tämä tarkoittaa? Voi käyttää hyväksi. Tiedätkö, Juliet, mitä toi tarkoittaa? Anteeksi, voisitko kysyä? Toi fraasi, käyttää hyväksi. Tao sanoi, että jos on kauhean kiltti ihminen tai tosi hyvä sydäminen ihminen, niin toiset voivat käyttää hyväksi. Mitä se tarkoittaa? Jos toinen ihmisen on mukavuus tai hänellä on hyvä sydäminen. Joo. Mutta onko tämä positiivinen asia vai negatiivinen asia? Se on positiivinen. Ahaa. Haluatko Tao vähän selittää, mitä toi tarkoittaa? Joo. Käytetään toisin hyväksi. Käytetään toista hyväksi. Onko? Se tarkoittaa, kun toinen liian kiltti. Toinen, sitten muut ikään katsoo sitä tyhmänä. Eikö niin? Katso sitä, tämä on tyhmä ihminen, koska hän voi käytä häntä, se voi hyötyä itselleen, voi tehdä itselleen jotain hyvää. Joo. Käytä toista kulutuksia tai mitä. Joo. Joo. Eli voi ottaa niinku hyötyä siltä toiselta ihmiseltä. Eli toi ei ole hyvä juttu käyttää toisia ihmisiä hyväksi. Se ei ole eettistä. Et esimerkiksi vaikka työsuhteessa voi olla, että ihminen tekee paljon työtä, mutta ei saa sitä palkkaa, niin silloin pomo käyttää työntekijä hyväksi. Eli hän käyttää sitä omaa pomon asemaa huonosti sen kiltin työntekijän, jos tämä on vain esimerkki, mutta ymmärrätkö tai saatko idean, Juliet? Onko negatiivinen sana? Joo, negatiivinen fraasi, eli käyttää hyväksi jotakin. Okay. Käyttää sitä, että toinen on tosi kiltti, niin laittaa toisen tekemään asioita, joita hän ei ehkä halua. Okay. Joo. Onko niin kuin englannin kielillä niin kuin take advantage of sellainen asia? Joo, niin kuin take advantage of the other person. Ehkä, joo, ehkä. Okay. Mä en tunne hän hoitynä niin kuin vai itsellesi. Joo. Sitten se on, joo. Joo, okay. Joo. Sitten se varmaan on, mä en tunne sitä fraasia englanniksi. Use somebody. Yes, Take advantage of somebody. Okay. Kyllä. Käyttää toista ihmistä. No Juliet, entä sinä? Onko sulla paljon vai vähän ystäviä ja minkälaisesta ystävyydestä sä tykkäät? Mä sanon ennen. Minä olen sosiaalinen ihmisiä ja minulla on paljon ystävä, koska ajattelin, että minun suda on suuri. Joo. Sinne mahtuu paljon. Ja minun ystävä
sieltä toisen. Vai? Mikä on? He tuntevat toisensa. Joo, eli mun ystävät tuntevat toisensa. Ja ajattelen, ystävät tavi avulias. Joo. Mikä on trustworthy? Niin kuin luotettavista ihmisistä. Joo. Avuliaista ja luotettavista ihmisistä. Joo. Onko sulla joku sellainen numero yksi tai sellainen ehkä pitkäaikainen ystävä? Pitkäaikainen. Yes. Kuinka pitkän ajan sä olet tuntenut sun ystävän, sellainen, jossa on tosi pitkä historia? Minulla on eri iässä ystävä. Minulla on vanha ja nuori. Vanhoja ja uusia ystäviä. Joo. Mulla on mun kaikista pitkäaikaisin ystävä, niin mä olen tavannut hänet, kun me olimme 2-vuotiaita. Eli siitä on 52 vuotta aikaa, kun me tutustuimme. Mutta sitten on myös paljon sellaisia uudempia ystäviä ja vanhempia ystäviä. Mutta onko sulla joku sellainen ystävä, jonka olet tuntenut koko elämän? Koko elämän ajan. Se on mun mielestä aika arvokasta, jos joku tuntee sun koko historian, että mitä on tapahtunut. Joo. Ja sitten uudet ystävät, ne varmasti auttavat sinua oppimaan lisää itsestäsi taas uudessa ajassa. Ystävät ovat aina peilejä, jotka antavat sinulle lisää informaatiota. Se on niin, koska muutsin tai vaitia paikka. Ymmärsitkö, mitä minä sanoin? Joo. Sä voit sanoa vaihdoin paikkoja. Joo. Tai sitten olen muu. Esimerkiksi ennen asuin esimerkiksi Lahtiin ja nyt on Vantaalla. Joo. Siksi uusia ystävät sulle. Kyllä. Joo, ja se asuinpaikka vaikuttaa yllättävän paljon, vaikka on nykyään on helppo matkustaa, mutta se elämän rytmi on niin hektinen, että jos ystävä asuu toisessa maassa tai toisessa kaupungissa, niin ei ole helppo mennä kahville nopeasti. Kyllä. Okei, katsotaan, onko meillä täällä jotain kiinnostavia kysymyksiä. Tuota kylädialogia me ei oteta, mutta täällä on tilanteita ja mielipiteitä. Ehkä me voidaan ottaa ihan pieniä tilanteita tässä. Saadaan vähän sellaista nopeaa reagointia. Mennään ihan järjestyksessä. Eli sulla on joku sellainen ystävä esimerkiksi kotimaasta. Tämä voisi olla Veeralle. Sun ystävä tulee ensimmäisen kerran sun uuteen kotiin Suomessa.
Ja sä puhut sun naapurin kanssa, sä keskustelet naapurin kanssa ja sä kerrot naapurille, mitä sä aiot näyttää. Oliko se Kuopiossa? Ystävä tulee käymään. Kerrot, mitä sä aiot esitellä sun omasta kotikaupungista sun ystävälle. Onko siellä jotakin paikkoja? Anteeksi, minun täytyy kertoa Kuopiosta. Niin, jos sun kuvittele, että sun ystävä tulee ensimmäisen kerran Kuopion, mutta sä suunnittelet, sä puhut sun naapurin kanssa. Mitä sä aiot näyttää sun ystävälle Kuopiossa? No hei, mitä kuuluu ensi viikolla? Tulen vierailemaan minun hyvä ystävä. Minä suunnittelen, että me mennään yhdessä torni. Joo. Koska kun saa on aurinkoista, koska korkeasta on hyvä katsoa kaupunkille. Ja ikkunasta avata kaunis maisema. Metsä, kaupunki ja erilaisia taloja. Sitten suunnitelen, että mennä orhi uimahallille. Siihen on sauna, johon rentautua. Joo, sulla on valmis suunnitelma jo. Ystävä voi tulla ja varmasti on hyvä idea mennä sinne näkötorni. Onko se Puijon torni vai? Puijon torni, on. Joo. On. Kyllä, sieltä voit näet koko kaupungin. Ja hienosti toi on kaunis lause, ikkunasta avautuu kaunis maisema. Joo, hyvä. Kiitoksia Veeralle. Gwendalinelle toi kakkonen, eli sun naapurin oven takana käy joku, mutta sun naapuri ei ole kotona. Se voi olla, että se oli ehkä naapurin ystävä tai joku. Sä tapaat sun naapurin ja sä selität, minkälainen ihminen kävi naapurin oven takana. Mitä sä sanot? Nyt saat kuvitella. Moi. Mä nähnyt eilen illalla, kun se ei ole kotona. Joku kävi sun takaovella. Mä yritin kysyä, kuka hän on, mutta hän ei vastannut minulle. Hän on tosi pitkä mies, pitkä hiukset, ja hän ajoi punainen auto, pikku punainen auto. Hän koputteli sun takaovesta, mutta ei ketään vastaa. Siis hän lähti pois. Joo, oletko nähnyt sellainen ihmisen? Joo, joo. Ootko nähnyt? Tai tunnistatko, kuka hän oli?
Joo, oli helppo kuvitella, että minkälainen tyyppi hän on. Pitkä ja pitkähiuksinen mies ja tuli punaisella autolla. Kyllä, ehkä ystävä kävi naapurin luona. Selvä, hyvä, kiitoksia. No sit on taon vuoro. Juliet taisi pudota linjalta. Sä näet kadulla, että siellä ehkä kaksi kaverusta, siellä kaksi poikaa kiusaa koulukaveria. Ja sun pitäisi nyt mennä siihen väliin. Mitä sä sanot? Joo, ei saa kiusata, toisiaan. Teet väärin, mitä sinusta tuntuu, jos toinen kiusaa sinua. Eikö se tunnu hyvältä? Rauhoitu nyt. Mm. Ei ole mitään hätää. Joo. Ei saa kiusata toisia. Joo. Kenelle sä sanoit, on rauhoitu nyt? Sanoit sä sille kiusaajalle? Joo, minä sanoin sen. Rauhoitu. Ei ole mitään sinun pako ihan kiihtyä. Joo. Älä kiihdy tai älä. Joo. Rauhoitu. Ei saa kiusata toisia ja tuonne minulta jää täältä kirjaimia välissä, teet väärin ja miltä sinusta tuntuisi. Mä vaihdoin tähän nämä isimuodot, eli miltä sinusta tuntuisi, jos toinen kiusaisi. Koska siinä tilanteessa se kuvittelee se, tai sä kuvittelet, taikka sä sanot hänelle, että hänen pitäisi ajatella näin. Kyllä. Kiitoksia. Mä puhdistan tämän ja sitten Juliet tulikin takaisin sieltä. Olitkohan se hetken aikaa siellä? Minun internetissä on ongelma. Netti meni pois hetkeksi aikaa, joo. Joo. Okei, no niin. Toi seuraava on vähän surullinen, mutta ehkä se on tärkeä. Joskus voi olla tällainen tilanne, eli ystäväsi kertoo, että hänen isä on kuollut ja sä katsot, että sun ystävä on tosi surullinen. Mitä sä sanot ystävälle? Onko minä? Sanoa? Joo, sä voit sanoa. Ai, se on surullista. No on. Kuulin sinun isä kuoli, mutta voisitko anteeksi minun Joo, voitte muut auttaa. Mitä jos Juliet ei voi puhua, niin anteeksi. Joo. Mitä minä tarvitsen sanoa? Älä itke, voisitko olla vauva? Joo. Älä itke. Tai sitten, mikäs olisi semmoinen fraasi, mitä voi tällaisessa tilanteessa suomeksi sanoa? Meillä on yksi fraasi, mikä sopii tähän tilanteeseen. En tiedä. Tietääks joku? Ota osa. Onko se joku kuollut tai mitä? Joo. Okay. Joo. Ota osa. Otan osaa. Tai sitten voi sanoa, otan osaa suruun. Otan osaa. Joo. Tiedättekö te, mitä toi tarkoittaa? Suru on se sorrow,
ja sitten minä olen sinun kanssa. Koska sinulla on surua, minä olen mukana sinun surussa. I take part. Minä olen mukana sinun surussa. Tuo on ihan kaunis lause ja se sopii vain tähän tilanteeseen. Normaalisti et voi sanoa tätä fraasia. Vain jos joku ystävä läheinen on kuollut, niin sit sä voit sanoa, otan osaa sun. Se on se tavallinen. Sen on kirjoit sen, älä itse. Onko älä itse? Joo, tai... älä itke pitäisi olla. Yeah. Joo, mä kirjoitan tänään huonosti. Mm-hmm. Otan osaa suruun ja älä itke. Mm-hmm. Ehkä sä voit halata siinä tilanteessa myös. Onko hyvä sanoa olla vahva? Be strong. Olet vahva. Joo. Suomeksi sanoisin ehkä toisella tavalla. Me sanotaan useammin voimia. Voimia. Okay. I give strength to you. Voimia sinulle. Eli se, en ole kuullut, että joku sanoi sitä, ole vahva, mutta miksi ei? Se on ihan ok. Voi sanoa, ole vahva. Mutta ehkä suomeksi useimmin sanotaan, että no, suru täytyy surra. Sinun täytyy antaa itsellesi aikaa surra ja saa olla surullinen. Ja ehkä sitten voi sanoa, että koita kestää. Koita kestää. Try to bear this situation. Koita kestää. Koita kestää. Sekin voi olla, mutta mä ehkä sanoisin vain tämän. Että nämä, ole vahva, koita kestää, niin ne ehkä sopii, jos on vähän pienempi probleema, pienempi ongelma. Mutta jos on kuolemantapaus, niin ehkä voimia sinulle, se on ok, otan osaa sinulle. Sitten voisi ehkä kysyä, joo. Sanooko, olen pahoillani tässä tilanteessa? En sanoisi. Mä sanoisin, olen pahoillani, jos mä olen... niin kuin tehnyt jotain väärin, mutta ei tässä. Joo. Se on, koska se olen pahoilla, niin se on melkein sama kuin anteeksi. Ja nyt ei ole sinun syy, että hänellä on surua. Niin joo. Ei ole oikein sopiva. Mut voit kysyä ehkä jotakin, että voinko auttaa jotenkin? Tarvitsetko apua? Mitä mä voisin tehdä? Jotakin sellaista voisi ehkä sanoa. No, otetaanko vielä pari siellä? Onko kenes vuoro? Taitaa olla kierrosalusta Veeran vuoro. Sä olet ystävän luona kylässä. Ja ystävä antaa sulle ruokaa tai ehkä juomaa, joka ei sovi sinulle. Sä et voi syödä tai juoda tätä ruokaa tai juomaa. Ja sun pitää sanoa ei kohteliaasti. Mitä sanot? Hei, kiitos paljon ruoasta, mutta minä en voi tätä keittoa, koska minulla on allergia tilille. Ja kanal ja purkanoille voi olla. Voi kai. Kana-allergia on vähän erikoinen, mutta porkkanoille voi. Juriksele. Purkanoille. Se on ihan hyvä. Joo. Haluatko kysyä, että olisiko sulla jotain toista? Olisiko sulla vain vettä tai mitä sä voisit sanoa? Voisitko sanoa?
Minä mielen lunia syön salatia, koska olen pidän vihanneksia. Se on terveellistä ruokaa. Joo, pidän vihanneksista. Joo. Anteeksi, että minä ilmoitan sinua etukäteen. Joo, anteeksi, etten ilmoittanut. Tämä on vähän virallinen ehkä tuo ilmoittanut. Sä voisit arkikielessä sanoa, että etten kertonut tätä etukäteen. Joo. Sen voi ihan hyvin sanoa. Anteeksi, että en kertonut tätä etukäteen. Se on hyvä. Kiitoksia. Ja sitten Gwendalinelle tulisi vielä yksi. Sinulla ja sun ystävällä oli pari päivää aikaisemmin tai eilen riitaa jostakin pikkuasiasta. Ja sua harmittaa tämä. Ja sä soitat sun ystävälle ja sä haluat sopia. Ystävä ei vastaa, mutta ehkä sä lähetät sitten ääniviestin. Mitä sun ääniviestissä on? Moi. Yritän soittaa sulle, mutta sä ei vastaa. Ei vastaa. Haluaisin keskustella eilestä tapautisesta. Vaikka mä harmitan, mutta mä silti mietin, että se on parempi, että me selvitetään asia uudestaan. Koitakaa minulla takaisin, kun ehdit. Soita mulle takaisin, kun ehdit. Onko sun kotimaassa joku sellainen? Mä muistan, mun äiti sanoi aina, mun äiti opetti mulle aina, että älä anna vihasi laskea, tai älä anna auringon laskea vihasi yli. Eli aurinko ei saa mennä pois, sun täytyy yrittää sopia ennen sitä. Niin onks sun kotimaassa joku tällainen sanonta? Joo, muistat? Meillä on, mutta se ei ole pakko. Okei. Okay. Joo. Muistatko? Joskus se kestää. Joo, onko se samanlainen? Voitko kääntää, miten sun kotimaassa sanotaan? Eli en ymmärrä. Niin kun, se on sama sana niin kuin meidän kielillä. Okay. Joo, se on sama tapa. Joo. Joo. Varsinkin jos niin kun, no, jos on niin kun pariskunta. Ja siis mun äiti aina neuvoa. Joo. Että aina kun teillä ritelle aina keskustella ja selvitetä asia samalla päivänä. Joo. Eli sovi samana päivänä. No kyllä se totta kai, se on varmasti ihan selvää, että paljon mukavampi olo, jos selvittää asian nopeasti. Niin. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Ja vielä otetaan taolle yksi. Katsotaan, mitä meillä on täällä. Okei. Okay. Sun auto on rikki. Tarvitset kyydin ystävältä. Mitä sanot? Moi, voisitko antaa minulle kyytiin, koska mun auto on rikki. Mihin sä haluat mennä ja milloin? Joo, voisitko antaa mulle kyytiin vaikka Helsingistä Tampereelle? Tai kuulen, että sinun oli minussa Tampereella huomenna. Voisitko tulla kyytiisi? Kyytiin. Kyydillä. Joo, kyydillä. Voisinko mä tulla sun kyydillä? Voi sanoa myös kyydissä. Oh.
Joo, kyytissä. Voisiko minä mennä? Joo, ja tuonne vielä i-väliin. Miksi mä kirjoitan tänään näin huonosti? Voisinko tulla sun kyydillä? Tai pääsenkö sun kyydillä? Joo. Ja toi oli hyvä. Mä kuulin, että sä olet menossa Tampereelle. Voisinko mä tulla sun kyydissä tai kyydillä? Joo. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Ja vielä viimeinen tämän illan tehtävä. Juliet, sulle. Onko toi nyt liian helppo toi, että sä näet? Otetaan sulle toi 10. Eli sun työkaveri kutsuu sinut kylään, mutta jostain syystä sä et halua mennä. Ja sä sanot ei kohteliaasti ja kerrot, miksi sä et halua mennä. Okei. Okay, kiitos, soitsin mulla, soitsin Ninna, mutta en voi mennä tänään, koska minulla on toinen varattu aika minun hammaslääkäri, mutta eikä lauantaina me voi mennä kavilla. Joo, haluatko kysyä jotakin vielä, että sopiiko tämä tai? Joo, onko sopi sulle? Sopiiko se sulle tai ei. Käykö? Joo, kello 14, joo. Okei, okay, joo. Sopiiko se sulle kello 14 tai käykö se sulle kello 14? Joo, hyvä. Kiitos paljon. Ja nyt siirrytään varmasti pääsiäisen viettoon. Tapaatteko ystäviä nyt tänään tai viikonlopun aikana? Kiitos. Kyllä. Tappaan tytöni. No niin. Nyt tuli mieleen, että mun pojalla on peli. Mä menen katsomaankin mun pojan peliä kohta, mutta joo. Tavataan ystäviä viikonloppuna ja jutellaan taas lisää sitten ehkä. En vielä tiedä ihan varmasti, että laitanko samaan aikaan ensi viikolla tunnin, mutta oikein hyvää viikonloppua ja jos tapaatte ystäviä, niin mukavaa viikonloppua. Kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. Hyvää viikonloppua. Hei hei. Kiitos paljon. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.